finals is already over. Järvenpää Lund, kumpi sinne lähtee? Ja sieltä mennään. Järvenpää ottaa hiukkavuonna lähdä, mutta Koirikivi tunkee. Tunkeeko siihen kolmospaikalle? Järvenpää on kakkosella, Koirikivi yrittää tulla Luunan ohi kolmoin, mutta ei pääse. Mustakallio ja Koirikivi käyvät kovaa kamppailua keskenään. Järvenpää sinne kakkosena ja Lundi kärkeen. Se oli ehkä jopa odotettava. Jos Lundi pääsee karkuun, niin voi olla, että sinne menee. Se on vähän vaarallinen tilanne, kun Anders Brooten pyörähtää. Ja Brooten ulkona tästä taistelusta jää tuonne kauas tämän porukan. Ja Taatsu pääsee kuitenkin jatkamaan sieltä matkaa. Mutta ei ole nyt pistelemässä paikkaa Tomi Koirikivellä. Siinä on kuitenkin hyvät saumat ja Daniel Lund kärkipaikalla. Vaarallinen kaveri nopea. Kun mikä Jari Järvenpää kakkosena ja sitten lähtee Turleif Luna hoitamaan tuon jokerilenkin. Nyt taas sitten vain yksi jokerikierros tietysti näissä kilpailuissa. Katso, Mustakallio tekee. Katso, Vono Lunalle siinä kiusaa. Tämä on Koirikivelle todella hieno homma. Koirikivelle hyvä homma. Tee Mustakallio kiusaa siihen ja yritä tunkea eteen. Ei valitettavasti päässyt. Pääsi kuitenkin ehkä vähän hidastamaan Turleif Lunaa ja se on tietysti tärkeä paikka, koska Luna on tuon jokerikierroksen tehnyt, samoin on Anders Brooten, mutta Brooten entistä kauempana sitten tuosta ryhmästä ei ole Brooten päivä tänne ja Järvenpää pitää tehdä nyt jotain ratkaisuja ja niin tekee. Järvenpää tulee tekemään jokerikierroksen tänne kohtaan ja huomatko muuten, että pysy hyvin Järvenpää Lundin perässä tuossa nämä parin kierros. Nyt katsotaan kakkospaikalle, tulee vielä takas vastaava ajoitus Potterille. Terveiset, täydellinen ajoitus tuolle sisälenkille. Sanoisin, että nyt oli hyvin pelattu kortit. Nyt pitää Järvenpään takoa siihen pari aika kovaa kierrosta. 6 kierrosta kuitenkin kaikkiaan edelleenkin ajetaan, 4 vielä jäljellä. Eli siinä on aikaa ajaa Lundia kiinni ja Lund kuitenkin vaarallisen kovaa menee, edellisellä kierroksella nopeamman kierros. Nyt on mielenkiintoinen tilanne siinä. Koirikivi ja Lona. Koirikiven takana. Koirikivi ei ole käynyt Koirikivillä noita. Lona on ja Mustakallio on. Eli Koirikivillä joutuu peippailemaan tässä edessä. Ja katsotaan missä vaiheessa tulee. Tulee nyt sisään. Koirikivi vastaan Mustakallio. Siinä Suomi ottelu käynnissä ja tässä tapellaan sitten tiukkaan tuosta tämän hetken kolmospaikasta. Se Mustakallio nappaa tyylikkäästi. Mustakallio neloseksi, Lund, Järvenpää, Luna ja Mustakallio. Siinä tuo 4 kärki. Ja siellä ainoastaan kärkimies Daniel Lund. Hän ei ole käynyt ottamassa tuota pakollista jokerikierrosta. Nyt on pakko ottaa tärkeät kierrot, että Jakke 7B odottaa vanhempia SPR katsomassa. Eli sieltä kun tullaan sisään, niin SPR kertoo Jakke 7B, eli vanhemmat sinne saman tien. SPR pelottaa tuossa kun tullaan sisään, niin tämä on nyt Jakke vielä rupeaa tulemaan pikkuhiljaa hätäiseksi, eli siinä vanhemmat saman tien SPR teiltä ja heti siitä pääkatsomaan kun tullaan sisään, niin sieltä löytyy punavalkoinen teltta. Ja kyllä me ollaan saamassa tässä tuurinkaareissa suomalaista palkintokorokkeelle ja jopa sen toiseksi korkeimmalle korokkeelle. Daniel Lund on tuon jokerikierroksessa jo tehnyt. Lund on vieressä voittoa, mutta Jari Järvenpää on tuossa kakkospaikassa. Katso mitä tekee Järvenpää. Takoo tämän kilpailun nopeimman kierrosta ja juuri siihen paikkaan kun se pitää tehdä. Ottaa Lundia kiinni. Yksi kierros on vielä aikaa. Järvenpää nyt maistuu. Hyvät naiset ja herrat. JJ Järvenpää sanoo Lundille, että tätä hommaa sinä ja mitenkään helposti tuo viimeinen kierros ratkaisee kaiken. JJ Järvenpää ottaa siihen takoon todella kovia kierrosaikoja, paljon parempia kuin Lundia. Nyt on ruotsalainen rallinosassa todella kovassa puristuksessa. Järvenpäälle osuu nämä viimeiset mutkat paljon paremmin kuin Lundille. Nyt katsotaan, jos se iskuetäisyys tulee. Minkälainen mies on J. Järvenpää? Onko hänellä tappajan vaistoja näyttää kaverille? Kyllä! Nyt ollaan ihan luukossa kiinni. Taistelu Kouvola kilpailuvoitosta on päällä. Viimeiset kierrokset.
Mitä toimintaa? Yrittääkö Järvenpää jonkun raon tunkea sinne Lundin väliin? Vielä se ei aivan ole. Lundi peittää. Viimeinen mutka. Nyt näyttää siltä, että ei ole enää mahdollisuutta yrittää muuta. Kyllä se valitettavasti siltä näyttää, että Lundi tämän homman vie. Ruutulippua on siellä valmiina. Lundi aika sisältä painaa siitä vähän, nostaa pyörää ylös ja ottaa voiton ja kuittaa itselleen täydet Euroopan mestaruuspisteet Daniel Lundille tästä Tuurin kaareista. Mutta olipa hieno taistelu Järvenpäältä ja tuo kakkospaikka, se on todella kova. Kakkospaikka todella kova ja Järvenpää avaa jo ovea, siellä on valmiina ottamaan hyvä yleisö. Teidän taputukset vastaan. Hän on tämän päivätyönsä tehnyt, nauttinut tästä hommasta ja ottaa Euroopan ja maailman kovimpien rallikoskuljettajien joukossa kakkospaikan, joten ei ole missään nimessä huono.